Kaarina, huomenna lohidebyytti edessä, minkälaisin mieli Hermeksen kaato? No joo, positiivisin fiiliksi, että kiva päästä pelaamaan taas ja innoissaan on, että pääsee pelaamaan lohipaidassa. No maanantaina matkustit Vantaalla ja tiistaina liityt joukkueeseen. Kuinka hyvin sä oot päässyt tuohon joukkueeseen sisään? No joo, joukkueellaista on tosi, tosi hyvin jätkiä ja hyvin ottanut vastaan, niin on kyllä tosi helppo tulla koppiin ja ollut kiva olla näitä äijän kattaa. No minkälainen fiilis sä nyt Tikkurilasta, kun oot vähähtynyt kiertele? No joo, on kyllä tätä ihan vilkas paikka, että ihan muutama hyvä ruokapaikka, missä on kerennyt käydä ja että hyvät fiilikset. No, minkälaisia asioita sä haluat Kiekko-Vantaaseen tuoda? Joo, kyllähän haluan tuoda niin omia vahvuuksia, eli kiekollista peliä, hyvää luisteluvoimaa ja uskon, että sitä kautta pystyn tekemään tulosta ja auttaa joukkuetta voittamaan. Minkälainen pesti tämä on sulle, jos ajattelet, että joulutauko asti nyt ainakin tässä näin pääsee pelaamaan miesten pelejä ja isoja minuutteja? No joo, totta kai se on hieno homma, että pääsee pelaamaan miesten pelejä ja pääsee pelaamaan. En ole ikinä ennen pelannut mestistä, niin pääsee tätäkin sarjaa pelaamaan. Uskon, että täällä on hyvä paikka kehittyä tällä hetkellä ja mennä eteenpäin. Mitä voidaan huomenna odottaa Karnalta? No on kyllä vähän lupa, että pari hienoa kikkaa ja ainakin pari laukaista, niin se voi luvata. Kiitos. Kiitos.